kohtaa lainaa. 58. Eli ne 15 jälkeen. No niin, eli lähtöjärjestykseen pieni muutos. Tuossa seuraavana vuorossa 57 Aku ja sitten 78 Seela. Ja sitten mennään taas numerojärjestykseen, eli 57 Aku seuraavana, sitten 78 Seela ja sen jälkeen taas numerojärjestyksessä 58 Vauhti, 59 Itu ja niin edelleen. Ja näin, Anna ja... Ja 59 Itu ja Laura. Ja näin, tuloksella 5. Hyvä! Sitten 78 Seela ja sen jälkeen numerojärjestyksessä